luettavana vieressäni seisoskelee Orpon uusi, uunituore valmentaja Satu Natunen. Satu palas muutaman evakkovuoden jälkeen Oriveteen. No mikäs sut Satu sitten sai tulee tänne Oriveteen uudestaan? No kyllähän tää vähän puskista tuli tämä juttu ja sen ei kanssa joku ronkaa sen jälkeen itsellinen otto ja näin. No. Ei, siinä tilanteet eteni aika nopeasti ja tosi möyrällä mielellä ja ihan kiitollisessa tilaisuudesta kyllä, että saa tulla takaisin semmoinen paikka, missä on pelannut. Montako minuuttia kesti päätös? Kesti se jonkun aikaa. Niin enemmän kuin 2 minuuttia. Enemmän kuin 2 minuuttia. Ja se, että kuitenkin Orpolla on hyvä, hieno historia. Ja se, että koen tämän itselleni tietyllä tavalla ehkä tietyn stepin ottamisena kuitenkin tulla menestyvään seuraan. No se on tietysti siinä mielessä aika haasteellista myös, että sen menestyshän alkoi siitä, kun olet pelaajana täällä ollut. Mutta ennen sitähän meillä oli hopee 80-luvulta. Mm-hmm. Oli vähän nyt mitalia näin poispäin. Sen jälkeen Orpo on kymmenkunta mitalia Orpolla ollut tällä hetkellä. No sä sanoit, että sä pidät nytten tulla tänne ja otat stepin ylöspäin Orpossa. Mitä sä niin kun ensi kausi sulle? Mitä sä niin kun ensi kaudelta, sanotaan kysytään sillä tavalla, että miten sä näet itsesi keväällä? Ensi kevään? No toivottavasti olen kokeneempi, oppinut paljon asioita niin pelaajilta kuin työskentelystä täällä. Ja se, että mitä mä odotan ehkä ensi kaudelta, niin ehkä vähän tällä hetkellä kuitenkin siitä, että katsotaan minkälainen joukkue on, minkälaisia muut joukkueet on ja sille, että pelattaisiin meille semmoista hyvää lentopalloa mahdollisimman. Mitä sä ajattelet, kun kausi käynnistyy tuossa lokakuun alussa? Mitä tuolla salissa? Näkyykö siellä paljon tuttuja? No toivotaan, että näkyy, että Oriveteelle on aina ollut kiva tulla ja täällä on edelleenkin niitä samoja ihmisiä, ketä oli yhdessä lopussa ja siitä, että kun on joukkueiden kanssa käynyt täällä vierasjoukkueena, niin kiva lapanen pystyssä olla ja se, että kuitenkin ilmapiiri on lämmin hyvä. Joo, niin. Me todellakin toivotetaan Satu tänne oikein lämpimästi tervetulleeksi, koska se on hieno tilaisuus antaa sinulle tilaisuus Oriveteellä. Ja odotamme innolla tulevaa kautta ja yhteistyötä. Kiitoksia. Kiitoksia.